No mutta oikein paljon tervetuloa mukaan tälle videolle, mun nimi Oskar Sebastian. Tällä videolla tehdään jälleen kerran tier-listaa, pitkästä aikaa itse asiassa. Tehdään Mestis-jengeistä tier-listaa, mä oon tehnyt aikaisemminkin, mutta Mestikseen on tullut isoja muutoksia, muun muassa Jokerit on siellä nykyään, Sapko ei ole siellä, joten katsotaan mitä mieltä mä nykyään oon eri Mestis-jengeistä, onko mieli muuttunut vai pysynyt samana. Mutta ennen kuin mennään itse tähän videoon, niin musta laittaa ehdottomasti kanavan tilaukseen, jos et ole kanavaa vielä tilannut. Ensimmäisenä meillä on vuorossa Forssan palloseura FPS, niilläkin on logo vaihtunut, piti vaihtaa tähän tier-listaan uusi logo. Tuo logohan on aivan sairaan ruma, mun mielestä, en tiedä mitä mieltä te ootte. Onhan tää ihan karseen näköinen tää Forssan palloseuran logo ja tuo jalkapallo tossa. No totta kai se on se lätkämaallakin alapuolella, mutta kyllä oikeesti Mestiksen rumin logo mun mielestä. FPS muutenkaan ei herätä musta mitään. Pelaakohan ne niissä vihreissä peliasuissa vielä, en tiedä. Aika mauton, hajuton jengi ja seura muutenkin mun mielestä. FPS-halli on aika kulahtanut, ainakin noista kuvista mitä mä katoin. FPS menee suoraan tonne huonoon, en oikein pitää FPSstä. Sitten siirrytään Joensuuhun ja Joensuun kiekkopojat. Tosiaan onkohan niillä se halli siellä remontissa tällä hetkellä, että ne joutuu jossain vanhassa ladossa pelaamaan tällä hetkellä niiden mestispelejänsä. Kiekkopojat, Joensuu. Mä oon aina tykännyt niin Joensuun kiekkoilusta ja se on herättänyt musta semmoista fiilistä varmaan siitä sen takia, koska Sport pelasi joskus Mestistä ja Jokipojat oli yksi päävihollisista siellä ja oli aina kova jengi Joensuussa ja edelleenkin niin kiekkopojat herättää musta kuitenkin semmoista positiivista. Toivois vaan, että Jokipojatkin pärjäisi paremmin, saisi talouden kuntoon, niin pystyisi nyt varsinkin kun liiga on auki, niin haastaa enemmän noita Mestiksen kärkijengejä ja en tiedä, ehkä jonain päivänä jopa nousta liigaan saakka, mutta kyllä mä kiekkopojista tykkään. Sitten siirrytään Kainuuseen ja Kajanin Hokkiin. Hokkihan on pelannut iät ja ajat Mestistä, legendaarinen Mestis-seura. Hokkikin oli Sportille silloin, kun Sport pelasi Mestistä, niin semmonen kova vihollinen, jota vastaan oli aina tosi tiukkoja pelejä, vaikka on paljon pienempi pelaajabudjetti ja pieni halli ja muutenkin semmoinen pienempi seura, niin pystyi laittamaan tosi hyvin kampoihin ja oli aina tosi vaarallinen ja siitä jäi aina semmonen niin kuin, no silloin tietysti ei hirveästi tykännyt Hokista, mutta niin kuin nykyään on semmonen positiivinen kuva Hokista, että pystyy pelaamaan hyviä pelejä, pystyy haastamaan ja selänteet siellä tällä hetkellä. Ihan mielenkiintoinen tuo Hokki ja kyllä mä Hokinkin laitan tuonne tykkään osioon. Sitten siirrytään Tampereelle, Tampereen KV. Tosiaan saanut Hakametsä itsellensä, että halli on tarpeeksi iso, ainakin Mestikseen ja KVlle. En tiedä paljon siellä käy väkeä, onko se aivan tyhjä se halli siellä. Mut KV, siis legendaarinen seura, mun mielestä hienot värit KVlla, hyvät perinteet, hyvä halli. Mut muuten jäänyt vähän semmoiseksi mauttomaksi ja hajuttomaksi mun mielestä. Mut kyllä mä nyt enemmän KVstä tykkään kuin en tykkäisi. KV on ehkä ensimmäinen, joka, se menee tonne basickiin, koska mä en tiedä minkälainen kannattajakunta ja muutenkin fanikunta siellä on nykyään, että onko siellä yhtään minkäänlaista pöhinää siellä hallissa. Sitten siirrytään Imatran Ketterä. Siinähän on kova mestisjengi Ketterä. Halli on tosi pieni ja semmonen oikein latomainen. Jos siellä saisi puitteet kuntoon, niin voisi olla ihan eri meininki. Mutta Ketterästä tykkään, koska pystyy pärjäämään Mestiksessä vuodesta toiseen ja siellä on hyvää tekemistä. Ainut on vaan ne puitteet, mitkä vähän hankaloittaa sitä. Ja mä luulen, että siellä on ihan hyvä kannattajakuntakin Ketterällä, joten Ketterä menee tonne tykkään osioon. Sitten siirrytään Keurulle ja Keupa HT. Keski-Suomeen mennään. Joo, no mitä nyt siinä? Sielläkin on vanha lato, missä joutuu pelaamaan ja huonot puitteet. Eikä nyt ole ainakaan tällä kaudella kovin hyvin pärjännyt. Keupa on mulla vähän semmonen, että en ole kovinpaan paljon sitä seurannut muutenkaan. Vähän, mitä mä nyt sama kuin FPS, niin mauton, hajuton. Ja en mä tiedä, ei se oikein herätä musta mitään fiilistä. Keupa menee tonne huonoon myöskin. Sitten siirrytään Kokkolaan ja Kokkolan Hermes. No siinähän on, sanotaan 2000-luvun alkupuolella oli Sportin päävihollinen Kokkola tuossa 120 kilometrin päässä, niin oli vähän niin kuin paikallista taistelua Sportin ja Hermeksen kanssa. Tosi hyvät muistot sieltä. Hermes oli aina tosi kova, halli oli aika täynnä, kun Hermes tuli Vaasaan käymään ja oli tosi hyviä vääntöjä. Sitten oli vähän huonompaa vaihetta Hermeksellä, mutta nyt taas menee ihan kivasti ja ihan ok niin kuin hallikin niin kuin Mestiksen mittapuulla katsottuna ja siellä on Hermes Loyals, kun on se fanipääty siellä. Voisi olla vähän enemmänkin faneja tietysti siellä, mutta siellä on kuitenkin käy yleisöä peleissä ja mä tykkään Hermeksen väreistä, logosta, seurasta. En tiedä, meneeköhän Hermes ihan tonne superiin, mutta siis tykkään tosi paljon kyllä Hermeksestä. Mä laitan Hermeksen tonne tykkäosioon kuitenkin, että ei ihan tonne superiasti pääse, vaikka on kyllä kova muuten.
Sitten lähdetään Pohjois-Savoon ja Iisalmeen. Siellä on IPK. IPK pelannut tällä kaudella älyttömän hyvää lätkää. Varsinkin Jokereita vastaan oli halli aivan täynnä ja hyvä meininki siellä. Ja muutenkin IPKlla mun mielestä hienot peliasut. Mun mielestä tuo logo on hieno. Hyvät värit. Perinteisesti en nyt niinkään tiedä, mutta ilmeisesti sielläkin käy ihan hyvin sakkia. On semmonen fanikulttuuri kuitenkin Iisalmessa IPKn takana. Puitteet voisi olla tietysti paremmat, isompi halli sun muuta, mutta kyllä mä niin kuin IPKsta tykkään. Laitan se tykkään osioon. Kiekko Vantaa, no sekin on ollut iät ja ajat Mestiksessä, kantoi välillä noita Jokereittenkin värejä siellä ja niilläkin on ihan ok halli ja näin poispäin. Aika kauan ollut siellä ja mitä mä muistan itse Mestisajolta, kun Sportti pelasi siellä, niin Kiekko Vantaa, no joskus ne oli hyviä ja korkealla sarjataulukossa, mutta aina semmoinen vähän tasapaksu jengi, että semmoinen farmijoukkue Jokereille ja siellä pelasi aina ne kakkosäijät ja näin poispäin. Et se ei niinku ollut mitenkään, ne ei ollut kovin tunteikas joukkue, sanotaan näin. Et se ei nyt musta herätänyt oikein paljon mitään. Kiekko Vantaa menee tonne en tykkää osioon. Vähän tommonen bläh. Sitten siirrytään Turkuun ja Turun toverit meillä vuorossa. Jonne Virtanen siellä päävalmentajan tällä kaudella varmaan tuonut ihan hyvää pöhinää, mutta ei ole kovin hyvin mennyt tuloksellisesti Tuton alkukausi. No, mä voin sanoa tuo Tutokin, että totta kai Sportingin aikana pelasi sitä Mestistä ja oli yksi niistä päävastustajista. Ei ehkä nyt niin iso päävastustaja kuin Jokipojat aikanaan Joensuusta, mutta kuitenkin hyviä vääntöjä Tutonkin kanssa ja Tutokin on vähän pärjällyt niin ja näin ja ailahtelevasti. Niin, Tuto, mihinkä mä sut laittaisin? Mä laitan Tuton tonne basicin. Se ei nyt herätä musta kuitenkaan mitään niin vahvaa, että mä laittaisin sen tonne tykkään osioon. Ihan basic jengi. No sitten siirrytään näihin 3 viimeiseen ja ensimmäisenä siirrytään Espooseen ja Kiekko Espoo. Aika mahtavaa, että aikovat hakea liigalisenssi ensi kaudeksi liigaan. Todella hyvä tuulahdus, pirteä tuulahdus liigallekin, että saadaan pääkaupunkiseudut lisää jengejä Espoosta. Hyvä halli, hyvät puitteet, hienot peliasut, hyvät värit, hyvät perinteet. En tiedä kannattajakunnasta sitten oikeasti, että minkälainen kannattajakunta niillä on tällä hetkellä siellä Espoossa, että esimerkiksi jos liigaa siirtyy, että kuinka paljon käy porukkaa peleissä, mutta ainakin Jokerit vastaan halli oli aivan täynnä. Siellä on tosi hyvä meininki. Toivotaan, että ne saa talouden vielä kuntoon, niin pääsee sitten liigassakin. Mutta tosiaan, mihin me laitan Kiekko Espoon, niin ehkä mä laitan kuitenkin Kiekko Espoo tonne superin tällä hetkellä, että siinä on potentiaali, siinä on hyvä mestisjengi, todella hyvä tekee Mestikselle, että on tommosia joukkoja siellä. Ja sitten siirrytään vielä Helsinkiin ja siellä on meidän Helsingin Jokerit. Kaikki tuntee Jokerit ja tietää brändin sun muuta. Tosiaan ensimmäistä kautta Mestistä pelaa nyt ton idän seikkailun jälkeen ja tekee kovaa nousua liigaan siitä kautta. Aivan valtava homma Mestikselle, että Jokerit pelaa siellä, mitä näkyvyyttä se tuo. Ja todennäköisesti tulee sitten karsintojen kautta pyrkimään liigaa joskus, jos pystyy voittamaan Mestiksen. Sekä ei ole itsestäänselvyys, että Mestisjengit koko ajan kuitenkin vahvistuu varmasti ja varsinkin nyt kun on liigaan auki, niin saa nähdä kun Jokereiden käy, että milloin ne oikeasti pääsee liigaan. Todella niin kuin hyvää tekee Mestikselle ja Suomi-kiekolle nyt, että Jokerit on tullut takaisin, vaikkakin joutuvat pelaamaan aika paljon pelejä siellä Keravalla ilmeisesti, totta kai Helsingissäkin vielä ja hyvin ollut Helsingin jäähallisväkeä, kun Jokerit on siellä pelannut. Ei ole mitään muuta paikkaa kuin super, mun mielestä Jokereille. Jokerit tekee todella hyvää tämmöiselle liigalle, sarjalle. Ja viimeisenä siirrytään sitten Rovaniemelle, Lappiin asti mennään ja siellä meillä on Rovaniemen Kiekko Roki. Mun mielestä Rokilla on ihan kivan näköinen halli, saisi olla vähän isompi tietysti, jos meinaisi joskus liigaan ja miksi ei Rokikin joskus liigaan pystyisi. Mä niin näen ihan potentiaalisena, että Roki voisi liigaan päästä. Siellä on koko Lappi talousaluetta, varmaan niin osa kärppäkannattajasta siirtyisi Rokin puolelle ja mun mielestä siellä on niin hyvä meininki Rovaniemellä ja mä tykkään niin Rokista seurana ja sielläkin varmaan on kuitenkin se kannattajakunta valmiina, joka oikeasti käy Rokin peleissä. Mulla on niinku hyvä fiilis Rokista, mutta mä en tiedä laitanko sen tuon tykkään vai superiin asti. Mutta vähän katsoa tuota tykkään osioon. Ehkä mä laitan kuitenkin Rokin tonne tykkään osioon. Et siellä on vielä niinku töitä tehtävänä, mutta potentiaali on mun mielestä Rokissa. Mä en tiedä minkä takia toi nyt noin meni. Mutta ei se mitään. Tän myötä mun tierlistaus on nyt valmis. Mestisjengien osalta superista löytyy Kiekko Espoo, Jokerit, tykkään osioista Kiekkopojat, Hokki, Imatra Getterä, Hermes, IPK ja Roki, Basicista KV ja Tuto, en tykkää Kiekko Vantaa ja huonosta Forssan palloseura sekä Keupa HT. Mitä mieltä sä oot? Miten sun listaus olisi mennyt? Kommentoi ehdottomasti tonne alas. Ja laita peukalot pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja muista ehdottomasti laittaa vielä kanavan tilaukseen, jos tykkäät tämän tyylisestä sisällöstä. Mutta oli kiva tehdä video pitkästä aikaa. Mun nimi on Oskar Sebastian ja me nähdään jälleen kerran seuraavalla videolla. Se on kiitos ja näkemiin. Moi moi moi.